Tämä kehä nyt tulisi niinku tuon päälle. Eikö puhun tänne? Timo koittanut löystä hihin. Se pudotti jo työkalun tuonne. Ja se on polttavan kuuma tuo kone. Kyllä mahkaa siitä. Mulla mahtuu. Ai. Joku kohdat on kuumia ja joku ei. Paikallinen tuo. Luutko nää mistä, että paljon sen pitäisi vaikuttaa tuohon? Kyllä pitäisikö tuo ohjelmamuutos tulla kanssa? Onko se näin päin? Kumpai suunta? Niin. Sitten tippui se. Joo. Ongelma olikin tuossa kun se... Löytäisiköhän joku putkenpätkä? Mä vielä muistasin kumpaa suuntaan se löysi. Eikö se tuonne päin? Siis sopiva väliä joka suuntaan. No se menee tiukemmalle, eikö meikki? Kun mä katson sitä Niin, mäkin kanssa. Tässä ihan sinne. Se on liian pitkä nyt se jatko. Niin joo. Tuossa olisi ollut lyhyt tossa. Sitä saa sitten tosissaan pielessä. Eikö niin, sehän vaihtuu koko hiimen. Mä oon tästä vaan sain tuntumaan tähän. Ylös. Sehän meni ihan hyvin. Niin mä, että se jatkuu tänne se hihinä, että tiedätkö, että se on aivan mieletön. No niin. Pistä tuohon se ihan läpäällä. Kato paljonko sun pitää tää lyhyempi. On siinä aika paljon. Kauan pitempi tuo. Tämä ei ole sopiva. Niitä löytyy kyllä, ne ehkä voisi olla kaikki luotettavia. Meillä jännä, että se jää tuonne tuo vanha paikalle. Joo, tuo tulee vaan sinne päälle. Joo, jos mun mieleenkään semmoinen. Ahdas. Joo, nyt sinne ei mahu mikään työkalu, ellei ota Eikö sen pitää katsoa, sehän pitää mennä tuohon ihan tuohon päälle. Onko ne kaikki nyt löysetty? Koska ei auta mitään. Aika paljon on kyllä siinä, eikä nyt ihmeksi. Se kättä sinä mä otan käänsi. Pystyykö ne ollaan vähän koputtelemaan, sillä vaikka jollain jatkolla. Niin.
onnetonta. Sinä kääntelet sitä ja samalla koetat työntää. Mä äsken koitinkin. Mehän ei saatu tuolla pihalla nyt sitä kiekkoa tonne paikalle. Niin ajateltiin, että otetaan tällä sisällä. Otamme tämä flekti pois tästä kokonaan ja sitten saa sitä tilaa. Se kenno jää siihen. Joo. No niin, nyt on saatu se paisuntasäiliö sitä. Sen pitäis... Oho, meni valo. Nyt pitäis tämä lähteä. Nuo nousee tosta messiin selvästi. Noin toinen. Se on siellä. Nyt se melkein haluaa lähteä siitä. Mä näytän valvoa. Siinä on semmonen tuhtiliiti. Mistä se täältä ottaa kiinni? Tänne vaan. Tässä ottaa tuosta. Sehän on helppo, ihan oikeastaan mistä. On tää. Messi. Käykö tänne? Valilla. No, sit se liiti vielä siitä. Vittu, sekin lähti aika helposti. Success! Pitäisikö juhlia tätä hommaa nyt tähän? Tai vaikka huikat liisi. Se on kyllä niin paljon möhkää, että sillä se ainakin puhistuu. Suojalasa, jos siinä on tää tällainen ekka alimmaisena, niin on ne hyvä. Niin pannaanko johto siihen? Niin muuten meni. Ei. Sehän meni jo puolta pitemmin. Nyt sitä pääsee pieksi. Tässä kanki sieltä. Nyt se on siitä. Voiko sitä ulko laittaa tokkoon sillä tavalla? Varmaan pitää jo. Saattais kyllä mennäkin. Se on kohta niin pitkä, että se on sitten pakko mennä. Kääntää konetta. Joo, se on selvästi vinoisen. Nyt se on siinä kohtaa just. Liikaa otti lasillik.
Tuo Luis, mitähän tämä tekee, kun se on nyt noin? No, se selvä. Vittu, no se ei se kauempia käy. Nyt se on paikallaan tuo ja hakaatte, katsotaan vipaattaako se käytetään käynnissä hetki. Paisuntasäiliö on vähän niin kuin kytketty, ei miten sattuu, vaan miten sattuu. Näyttää ihan hyvältä mun mielestä. Näyttää paljon ei vipaattaa kaikki muut. No joo. Se on siinä, veitään kiinni. Ihmetyttää kyllä, että tästä mitattiin. Tai no, se on vaan mitä se sanoo se maffi siellä. Että sen mukaan tosiaan se 196 heppaa. 163 heppainen kone. Ja siis joku ei tiedä, niin kun mittaa paljon menee ilmaa koneeseen, me tiedetään millä seoksella sitä yleensä poltetaan. Sitä pystyy laskemaan se hevosvoimat, mitä niin sillä hetkellä on käytössä. Nähtiin tuolla huipputulossa 161 grammaa sekuntia ja siitä kun sen jakkaa 0,82, niin tulee joku 190. Ja vähän päästellään valot vilkkuu. Nytkö se on? Se on. Niin, hihna on punottu paikalleen. Ei mikään ota mihinkään, niin käytä käynnissä. Mä katson, että tämä ei lähde tästä. Hyvältä näyttää. Se on justiis. Otaanpas mä jos mä fylsin sieltä. Nyt semmonen, mitä tuo maksoi tuo osa? Noin. 169 €. No niin, paha. Plus, oliko postin? No, sanon tätä 200. Pitkälle alle, niin siinä 200. 200 €. Ja tuo kyllä oli selvästi isompi, että Että mä muistaakseni piti lisätä noin, olisiko 15-20 hevosvoimaa. Joo. Ja vielä kun laitetaan ohjelmamuutos, pitäisi saada toiset mokomat lisää. Vaikka tämä on käytännössä vapaasti hengittävä, mutta kun tässä on kuitenkin ahin ja tähän tulee nyt Stake 2 soft. Jos tää on 160 heppa, niin tästä tulee 200 heppa. Jos tää on niin kuin mä laskettiin, että tää oli jostain syystä joku Evo-kone 190 heppaa, niin tästä tulee joku 240. Kutakuinkin joo. Se on aika kova. Ja hyvin pienillä muutoksilla, koska mä tilasin tähän Stake 1 softaa, mutta sanoin siitä, että aion asentaa tämän, niin ne tekivät mulle Stake 2 softan. Oli jopa vielä vanha asiakas, niin saa Stake 1 hinnalla tuo. Mm. Softausvaihe. Kaasuleppakotelo sillä opettelee elämää. Niin saat mihin tahansa autoon nyt softi. Joo. Käytännössä pystyt asentakin mihin tahansa autoon. Käytännössä kyllä. Ja Stake 1 on niin kuin, että jos auto ei tehdä muutoksia, niin kannattaa laittaa se Stake 1. Että se on niin semmoinen helppo. Ja Stake 2, jos on tehnyt muutoksia autoon. Kyllä, juuri näin. Nyt on yhteys. Yhteys on. Mä tuosta vaan. Mä näin ensin varmistunut, että se oikeasti saa sen yhteyden. Sitten otetaan täältä kirjoitus ja minä löydän täältä vaan. Siinä on soft. Ja sehän on niin, että sama softa ei samaan autoon käy toisesta autosta, kun se checksum homma. Niin Joo.
Pakko tehdä aina autokohtaisesti. Tai sitten laitteen tämänkin pitäisi osata se korjata, mutta mä en oikein aina luota siihen. Sehän ei mene sisään, jos syöt sitä. Kyllä se menee sisään, mutta se tekee se prikiksi joku. Niin just se on käynnistä eikä tee mitään. Sitten jollain oudolla kikkailulla saa se ehkä taas henkiin. Joo, enkä halua siihen. Joko se vetää sitä sinne? Ei. Niin just. Nyt. Ei vielä, mutta nyt. Ja haluan varmistaa monta kertaa kysyä, että Se on ihan fiksu. Ehkä vieläkin. hirveät varoitukset. No niin, nyt se menee. Ei vielä se vielä. Tai se, niin ensin se haistelee sen. Nyt se hiljeni on. Joo. Flekti lähti päälle. Aika jännä. Joo. Kaikki merkit, mitä mä oon tehnyt, niin tekee. Akkuja niitä alle 12. Ei. Kaikki merkit, mitä on tehnyt, niin tekee tämä sama asia. Se oli siinä. Nyt se vissiin pitäisi lähteä käyntiin ihan tavallisesti. Tuntuuko kaasun vastine muuttuu? Cool. Success. Sitten vaan katsotaan tulokset tässä joku kaunis päivä.